Hautavajoaman itäreunalla sijaitsevassa Vondogenetissä on nähtävillä Etiopiassa jatkuvasti käynnissä oleva vulkaaninen toiminta. Vuorilta valuva kuumien lähteiden vesi on polttavan kuumaa, 87 asteista. Vasta vuoren alaosassa se on riittävästi jäähtynyt uintia ja terveyskylpyjä varten. Alueella on sijainnut keisari Haile Selassien kesäpalatsi. Nykyään siellä on suosittu hotellialue, johon myös luontomatkailijat ovat tervetulleita. Kuumien lähteiden ja vulkaanisen toiminnan vuoksi ilmasto on trooppinen. Paikalliset sanovat, että täällä voi kasvattaa mitä tahansa maapallon hedelmälajia menestyksekkäästi. Täälläkin alkuperäismetsää on hakattu säälimättömästi, eikä kehitykselle näy loppua. Luontomatkailun kehittyminen on yksi tulevaisuuden haasteista, jonka myötä suojeltavat alueet ja rikkaat elinympäristöt saisivat rahaa säilyttämiseen ja toiminnan kehittämiseen. አላዛር ይነሳ መግነዙን ብጡለት በጽድቅ አደባባይ ይመላለሱ።